Moro vaan kaikille. Tänään me pelataan Aleksin kanssa Dying Light matchmaking peliä, eli tää on siis kampanja niinku kaverin kanssa. Tää on aika hyvä peli. Ostettiin eilen, testattu vähän. Ei aloiteta ihan ekasta tehtävästä. Mut joo, eiköhän aloiteta. Joo, saan selittää.com. Kling. Joo. Mennään hakemaan mikä toi oli? Mikä se oli? Airdrop, jos se nyt tuli. Me ei nähdä sitä vielä, se tulee myöhemmin. Ei kun näkyyhän se tuolla, toi sininen piste. Se on toi just. On. Mistä vetoo? Tuut sä? Mistä sä menit sinne? Me en näe mitään. Eikö mulla tortsi päällä? Noniin. Tortsi. Taskulamppu. Siis Flashlight. Tuu nyt nopee, mun perässä näitä zombeja. Oi, mitä vittua? Kävi mun kimppuun. Aina F aina. Joo, mennään. Tulissa mä asun edellä. Hei, mikä tää on? Ei ku fuck, laita flashlightikin. Vittu, älä anna sen nähdä meitä. Voi vittu, nyt se on meidän perässä. Ei oo meidän perässä vielä. On. Tänne tuli airtrappi. Se on tässä katolla. Joo, täällä. Vittu, mitä tästä pääsee ylös? Mitäs täällä on? Anna mä katon ensimmäisen. Mä otin jo toisen. Ota se tää toinen. Onko ne mennä, miten sinne pääsee? Hyppää tästä näin. Muista kattoo sitä kohtaa, mistä sun pitää ottaa kiinni, jos sä olet osuus. Ei sieltä, vaan tästä näin. Tässä on tää katto. Tästä. Mä käyn tuolla täällä sisällä. Tänne ei pääse, mutta on muuta reittiä. No niin mä katon tän toisen. No oliks siellä mitään siellä sun? En mä vielä tiedä. Miten mä pääsen inventoriin? Täällä on niin... Mä en tykkännyt tosta tää. Ties mä löysin noit fucking juttuja. Nyt mä voin avaa noit laatikoita. Hetkone. No meidän pitää päästä meidän inventoriin. Iitä. Ja... Oh fuck, tähän tippuu jotain. Bensaa. Tää on trappi. Jonka mä just hajotin. Missä sä oot? Hei kaveri, voit sä tulla tänne? Tästä saa vielä No, aktivoit läpi, tuu, lähetä. Ei sinne valopää, tuu. Tää on kyllä niin kelppi peli, mä en tykkää tästä yhtään. Panepa vielä. Tuolla on tyyppejä, joo. Pano. Älä laita päälle sitä. Mä laitoin se valoansa päälle. Mutta älä laita tortsia vai mikä sen nimi oli päällä. Hei, tuolla on tämmönen iso yrilläs. No ehkä me jätetään sen rauhaa. 2. Siellä on joku juttu kans toi valkoinen. Hei tossa kato! Juoksi! Tossa on tommonen äijä. Joo mä näin. Tuu tänne missä mä oon. Ei käytetä taskulampuja kun tulee paljon zombeja, koska ne lähtee meidän perään. Tossa on meidän vieressä semmonen. Fuck. No mä käytän tossa. Tuu tänne! Tässä on meidän tehtävä. Niin, mitä me tehdään? Tossa on tämmönen jättiläinen. Hoida tuon jättiläisen, on sulla loppu. Oh fuck! Nyt oli paha räjähdys. Tästä ei tuu mitään. Okei. Mun stamina on ohi. Mennä se! Mitä vittua? Mä tänne katolle nyt suojaan. Tuu tänne ylös. Ei ne pääsee sinne. Mä tiedän! Oh, en kuole. Okei, mä sain kuole. Joo, mä kuolin. Ei jumalauta, mitä me tehdään? Nyt sneakki. Mennään tänne katolle. Tuu katolle ja sit sneakki. Miten sä pääset sinne? Noin. Mä en tykkää yhtään näistä. Agility level up. Kato kuka ampuu meitä. Sain level upi. Tänne näin. No mä otan nopea skilli. Yritä tappaa ne. Mä menen tappaa tuon kuolahomman tuolta ylhäältä. Mikä on? Mun stamina on loppu. Ai! Se sylkäs mua päin. Iso näkymä. Mä... Räjähdäs! Miten se räjähtää? Se tarpeeksi monta kertaa sun pitää osua. Ei vaan se...
viimeksi nyt tulee. Niin ja sit se räjähtää. Kokeile. Tee siellä sisäneudut, mä hämään näin. Mä olen vähän niinku kuollut. Oot sä hoidet? Minne sä menit? Se räjähti. Mä kuolin taas. Älä... Mä tuun auttaa, älä... No se kuoli automaattisesti. Ei se kuole itsestään, pitää painaa spacea, että se kuolee loppuun. Ai jaa. Lol, mä oon täällä kämpäs yksi, nyt pelottaa. Siis pääsit sinne? Joo, mut mä oon vähän niinku 2v1 täällä. Oot sä tuot pelastaa? Joo, mä juoksun täältä kun pääsin. Yritä pysyä hengissä. En mä pysy! Pysy, juoksu karkku. En mä pääse! Tuu tänne sisälle nopee. Mulla on vielä puoli tietä matkaa. Mä sain medikattua itteeni. Tää on mulle paha homma. Tarvisin vähän niinku sun apua. Mä näin sun markkeja. Noniin, nyt hakkaan ne zombit ja pelastan, mut yllätä mulla on 28 sekkaa aikaa, tai sulla on. Joo, mä juoksen täältä koko ajan. Ai, kyllä monta sekkaa. 17. Itses ne zombit kai lähti jo, niin tuu vaan auttaa mua, älä tee mitään muuta. Täällä ne on. 11 sekkaa, juokse tänne sisään ja pelasta mut nopee. Älä tee mitään muuta, juokse tänne sisään. 6 sekkaa. Kiitos. Iso ei pääse sisälle, Mä teen tän tästä. Noniin se virta on lailla. Täällä me voidaan hakkata tätä tästä näin. Joo. Sun pitää väistää vähän. Oi, täällä on elos vielä joku. Varo. Mä yritäis päästä tän jutun katolle. Ai se osu muhun. Nyt Venä. Tuu vaan taaksepäin. Mä tarviin taas revivausta. Dude. Tapataan yksi zombi tässä mielessä. Joo hei, ei keskitytä nyt tohon isoon, ei keskitytä isoon. Ei. Tuu kauemmas, kauemmas! Revi vaan mut. Se jää pääs sisälle! Juokse ulos, yritä päästä ulos! Pääsin ulos. Tuu tänne katolle! Se ei pääse enää ulos sieltä vai? Pääsee. On 25 senttiä. Mä oon nyt täällä katolla. Tuu, ei kun väärä katso tänne, jatka eteenpäin. Onneksi ne ei pääse tänne. Me ollaan niinku... En oo minä vielä! Mene! Hoituu just medic. Tuu tosta pitkin. Pitäis mennä tänne päälle. Niitä ikapuita. No joo. Tästä kai. Joo, tästä. Täällä on lisää tikapuita, tuut vaan niin. Joo, mennään. Tää peli on ihan liikaa. Niin. Oho, mä tipuin kerroksen alemmaksi. Mistä sä menit pääsit? No mä menen sinne. Kiipeät vaan ylös. Siis nää on merkitty tämmösillä keltaisilla Joo, mä tiedän. Niit pitkä. Kyllä. Hetkonen. Mitä? Mistä tästä kohdasta pitää päästä? Mä oon tyhjä. Nyt mä löysin. No, tikapuita lisää. Pitää mennä ihan tänne päälle, holy fuck. Niin. Ei! Tipa ei vaikastas. Mä oon tosi hyvä pelaa. Mä oon jo melkein tää päällä. Ei! Mä tipuin, mut en paljon onneksi. Ui. Sain sätkyt. Täällä päällä on zombi. Mitenköhän tonne on tarkoitus päästä? Ai! Tipu! Se tippu. Mistä päin se tippuu? Kyllä sä löydät se. Joo.
Mulla ei oo enää medikittejä, fuck. Mä vähän niinku pulas. Tossa. Mä oon täällä. Mäkin oon siellä. Ei sun tarvitse tulla enää tänne esiin. Oh shit. Kareem. Someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on. Fuck, I was afraid of that. Täällä ei ollut mitään. Kuulet sä noi radiopuhelu? It's not too far from there. Just use the zip line and head east. You'll see. Tuu nyt alas sieltä. Täällä on zipline, sun pitää tulla ylös. Tämmönen juttu mitä pitkin laskea, tämmönen köysi. No Venää, mitäs mä pääsen sinne? Sähän sanot, että sä oot kohta täällä. No en nyt ihan ollut. Venää. Tosta. Joo. Huisottikin! Oot sä tässä tikapuilla? Joo, Venää. Mä nyt yritän päästä sinne. No niin, mä oon tässä tikapuilla. Tuu ylös. Hyppäät vaan taaksepäin tai sivuun, ei ihan sama. No sit tässä on toiset. Tai siis nää ei oo tikapuut. En mä just sanoin samanlaista oikealla. Sitten, mikäs suunta? Toi suunta. Lasketaan tää. Oot sä ready? Tänne. Mikä? Täällä näin. Täällä missä mä oon. Tässä näin. Nyt mennään. Juma, eka kerta kun mä lasken näitä pitkin. Miten toi lasketaan? Hyppäät siihen alle ja painat spacea. Whee! Oho, no niin, nyt mennään. Mikäs meidän seuraava etappi on? Check the second antenna. Eli niinku... Mennään, koitetaan ottaa tää valkoinen juttu tästä. Mä menen jo. Hey Kareem, what do I do if the second transmitter's trashed? The better question is, what will you do if you disappoint Rice? And the answer is probably die horribly. Joo, mä oon tulossa. Annetaan ton niinku olla. Kun äijä yritti... Mä tarvisin medikittiä, hei. Mun perässä on tommonen joku ihme. No joo, no yritän esim. Se on tommonen sylki. Kiva. Mullakin oli just äsken se. Seuraavaan mihin mä menen? No, mä oon tulos koko ajan, mä näen sut jo. Mä tarvisin medipackin, mä oon ihan lovel. No, mulla ei oo, eiku onko? Mä katon, pysy. Pysy sä droppaa sitä. Joo. Mä katon nyt. Jäleksia. Look at this. En mä pysty... Missä se on, Venää? No annetaan olla, mennään tonne pellelle. No ei, en mä tiedä mistä se on. En mä se nähnyt sitäkään. Tänne ja sit Venää. Mihin sä menet? Täällä on tää piste. Tulolla. Mennään tätä putkea pitkin, niin me ollaan ehkä tulevassa. Ai, mä menin huti. Ja kuin turvassa täällä ei oo edes zombia. Vielä. Mä juoksen mieluummin tätä putkea pitkin. Mä oon täällä katolla. Vähän turvallisempi olla. Kato missä mä juoksentele. Sä juokset kans. Mennään mua hei vähän. Mä oon tullos kato. Täällä on zombeja täällä ylhäällä ihan helkatinmoinen määrä. Älä jaksa, mä oon niin lovel. Mun on yksi hitti niin mä kuolen. Yritti sylkeä, mutta ei osunut. Oi se meni läheltä. Ui. Tänne ylös kato. Pääsee kai. Pääsee. Ja musta tuntuu, että me ollaan pulassa. Pääs tästä. Hyvä. Kareem, I'm at the second Mä en antenna pääse. tower. Pääsin The hyvä. fence is electrified. I think Meidän someone's pitäis päästä inside. tänne. Älä juokse tänne. That will be Alexei. Probably his son Christoph. I Meidän pitää päästä find tänne. tiresome. En mä Jotenkin tiedä. Don't saada let them tänne. stand in your way. You Täältä got to jo. get inside and turn on the transmitter. Täältä Täältä. just. No se on. Pitääks mun oikeesti lapioida tie sinne? Vai saaks mä tän vaan aseeksi? Ei sun pitää lapioida. Älä edes sano noin. Mistä sä muuten sait? Mä tiedän. Mä menen. Kalaan tän.
Oh, boost! Viinaa! Tää on kelpaa. Mä otin nailseja, eli nauloja ja sit mä otin... Mitä mä otin? Hei täältä pääsee, tuu tänne. Joo, hyvä. Toivottavasti mä saatu lapioa aseeksi kelpaajaksi. Täällä on äijä. Mitä helvettiä? Zombeja vai mitä? Ei kun ihan äijä. Oh! Fuck. I need to climb the tower. Why the hell would you want to do that? For Rise. He asked me to. Rice? You don't look like one of Kuulet sä his mitä toi crew. puhuu? Oh, fine. I'll just radio back and tell Rise that you wouldn't let me through. What? Fuck. No, I didn't say that. You want to climb? Fine. Go. Mennään. I won't Meidän do pitää this kiipeä. anymore. Will you keep Tuolta. your voice down? I don't care who hears me. Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay Meidät alive laistaan here. välistä tuolta. Dad, these guys are killers. Yes, they're murderers. So we work for them. Ei kun ei That's tästä pääse how we stay tähän. safe. Mä oon menossa koko ajan. Think too much with your mouth, Christoph. Start using your head or you're going to get us both killed. Tossa. Väärä puoli. Tää ei oo auki. Päästä. Nää mikään näistä ei oo auki. Täällä. Joo, huomasin. Eikö niin tää voi se päin? Minne sitten? Täällä on aukinaiset kaput. Sit kun ollaan päästy tonne ylös, niin alettaisko jo lopettele? Joo. Oot sä ihan mun perässä? On. Hyvä. I sure hope this fucking climb was worth it. Missä sä oot? Tätä pitkin tätä juttua. Tuolla joo. Nyt mun pitää hypätä. Mä tipuin hyvin alas. Tuut sä auttaa mua? Siis oot sä reviivaamassa? Joo. Tai siis mä tarvii sua revivaamaan mua. Kuinka alhaalla sä oot? No kato ite, jos mä kuolen niin sit alkaa alusta. Eli tehdään näin. Ja uudelleen. Ei me Mulla on- kovin matalle tulta. Mulla on 25 senttiä. Mä menisin taas tippuun. Oot sä tulossa? Hei, miksi et vaan mene suoraan näitä pitkin? Ei pysty. Niin tästä eteenpäin mä en tiedä yhtään minne pitää mennä. Sun pitää hyppää. Täällä ei oo kato mitään merkitty. Seriously? Tipuit sä taas? Joo. Se pitää... Kato. Sun pitää mennä tänne... Tästä tänne. Mä en näe mitä sä teet. Päästä siis ylös. Pääsimme ylemmäksi. Kato missä mä oon. Joo, Tänne. ota hetki. Näet sä? Joo, näen. Mistä mun pitää mennä? Jostain reiästä vaan mene tänne missä näet. Se menee näistä kaikista reistä voi mahtua kaikkeen. No mä en pääse tästä ylöspäin, kato. Sun pitää mennä vähän vasemmalle. Mihin kohtaan sä hyppäsit? Kato nyt tänne alas. Vasemmalle. Siitä suoraan. Mene vähän ylemmäksi ja joo vasemmalle. En mä pääse ylemmäs. Mene vasemmalle. Hyppää tuolla. Kiitos. Ei kun oikealle. Mä hyppäsin ihan jo. sama, sieltä sä pääset. Tonneko pitäis päästä tänne. Se on hyvin vaikeaa. Hetkonen. No niin, pääsinpäs. Mistä tästä pitää mennä? Siis siellä on varmaan se juttu, mikä sun pitää aktivoida. Sä menit liian ylös, se on täällä alempana. Anna mä aktivoin. Tuu vaan.
liian ylös. Mitähän mä pääsen pois täältä? No aktivoiks mä tää? Hyppäät alas vaan siitä. Ei se oo hirveä ylhäällä. Tähän nää. Vittu mä tippuin. Mulla on 4 helppiä. Me saadaan just tää tehtävä Oh läpi. fuck. Missä se on? Mä vaan tipun täällä. Missä se on? Se on se... Käy paina kuuta niin sä näet. Tossa. Aktivoi se. Enää. And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle. Hey Kareem, second transmitter's up and running. Is it working? Kareem, do you hear me? Loud and clear. Nice job. Tavataanko You're all the way back, lopettelee? right? Joo, mä Right. tulen sinne ylös. Joo. Mistä mun pitää mennä tosta? Joo. Oot sä tässä? Noniin, mä oon täällä. Noniin, joo. Joo, moikka vaan kaikille, eli tää oli ensimmäinen jakso Dying Light gameplaytä kampanjaa kaverin kanssa, eli me nähdään sit seuraavassa jaksossa, eli se olisi siihen asti, moro.